Tämänpäiväinen venevisitti vieras tuskin esittelyä kaipaa. Hän on yksi tämän maan suositummista artisteista ja löytyypä miehestä annos merikarhuakin. Hypätäänpäs Kari Tapion kyytiin. Tämä on tämmöinen retkivene flipperi ja mulla on retkiveneitä oikeastaan ollut vasta, tämä on 3. kesä. Sitä ennen mulla oli kalaveneitä aina. Mutta mä niinku sen kalastuksen näiltä vesiltä on lopettanut. Tuli lapsenlapsia ja mä ajattelin, että niitä ei voi oikein avoveneessä pitää. Ja on päässyt muutaman kerran Jäämerellä kalastamaan. Niin sen jälkeen niin ei ole oikein enää innostunut nämä pienet kuhat. Suoraan sanottuna. Eikö tää ollut joku sun lempireitti, mitä Joo. nytten kuljetaan? Tullaan niinku Suvisaaristoon tähän kivaan kapekkoon ja mä aina ihailut tätä maisemaa. Kaunista täällä onkin. Ajaa hiljaa, kun täällä pitää ajaa hiljaa, kun nopeusrajoitus. Nimenomaan. No minkälainen niin sulla on nyt tällainen moottorivene ja ootko ikäs ollut moottoriveneilijä kuinka kauan? En ole kauan, olen ollut soutuveneilijä ja sisävesissä, kun ihan niin pienestä pitään kuin muistan, niin oltiin isän kanssa kalassa, semmoinen tervaveneellä soutuveneellä. Nyt täällä sitten Helsinkiin kun muutin, niin mä 10 vuotta ollut moottorivene aina. Aloitin ihan 2 hevosvoimista Hondasta, sitten pikkuhiljaa. No, sä oot aika kiireinen mies, niin milloin sä kerkeet ajelemaan tällä veneellä? No nyt mulla on sille, että 3. kesä, kun mulla on elämässä, että on niinku oikea kesäloma niin kuin muillakin ihmisillä, normaaleilla. Kesälomalla ja sitten tietysti vapaapäivä. Selvä. Vaimon kanssa ajella, että vaimo hoitaa on köysihommat, kun mä oon vielä tällä kivenällä niin vihreä, että se jännittää se, aina se rantautuminen ja lähteminen. Kumpi on veneen kippari? Minä. Tietysti. Joo. Ja se on hirveätä huutoa. Mä en uskalla esimerkiksi kauppatorillekaan mennä ollenkaan, kun jos on ihmiset. Se on niin kauheita melskaamista, kuinka monta venettä menee ruttua aina, kun mä parkkeeraan. Joo, silloin se on parempi ajella vähän väljemmillä vesillä. Pääsee irti Kivenlahdesta ja sitten vetelee vaan aavalle tuonne. Kyllä. Mikäs tässä veneilyssä kiehtoo? No, mä sanoisin näin, että ainakin minulla, kun mä lähden rannasta, niin kyllä mun kaikki sähkölaskut ja muut vekslit jää sinne rantaan. Täällä ei mieti niitä asioita. Se on jännä, että tällä ajantaju heittää, jos olet päivän 2 merellä, sä oot niin ollut viikon pois. Että niitä ei mieti sille, että sähkölaskuja siellä. Esimerkiksi se on kiva. Ja sitten luonto tietenkin näkee lintuja ja luonto. Siinä se on. Ja se on vastapaino mun työlle, kun on paljon ihmisiä tekemistä. Se on kiva, mutta sitten saa niin vähän rauhoittua ja hissukissu ajelee täällä. Ja varsinkin se kalastushomma, vetouistelu, mikä on mun laji, se on hieno. Minkälaisia retkiä te teette? Ajeletteko tässä ihan niin lähellä kotisatamaa vai oletteko kauempanakin käynyt? No mä oon tästä kuullut kotipiirissä motkutusta, kun mulla on tätä veneitä, niin mä oon käynyt vaan kauppatorilla takaisin, kun mä en ole osannut mihinkään muualle. Nyt on toinen kesä, että mä oon oppinut vähän merikortteja ja muita lukemaan. Että ollaan käyty Naantalissa ja Hyötä ja Tammisaaressa ja Hangossa ja Porvoossa. Kiva ja pikkuhiljaa pitää avartaa ehkä ensi kesänä, jos luoja on niin vähän kauemmas, vaikka Maarianhaminaan. Pikkuhiljaa. Ja sitten Meksiko. Meksikonlahti. Onko moottorivene sulle ainut ja ehdoton vene? Voisitko kuvitella esimerkiksi purjehdusta? En voisi aliarvioimatta ketään purjeveneen ihmisiä. Mä en ole niitä ihmisiä. Mä en tiedä miten iso miehistys se vaatii, kun pitäisi kaikki köydet repiä. Mä että mun luonteella ei ole siihen aikaa. Ja riippua jossain köysissä, kun mä lapsena jo olin Tartsan ja leikin petäjissä köysien kanssa, niin mä on riippunut ihan tarpeeksi. Tää oli vitsi, en ketään halveraa. Jokaisella on omassa. Oliko lapsuuskodissa myös merimiehiä? Ei, kun mä oon sisävesien Savon poikia. Meillä on isot järvet, Iisvesi ja Niinivesi ja Suonteet. Siellä mä kävin isän kanssa Hyökalassa niin pienestä kuin muista. Olinko mä 5-vuotias, mä rupean muistamaan. Viikonloput kesällä oltiin aina kalassa ja silloin ei ollut siihen telttoja eikä mitään. Että jos mentiin saareen, tehtiin nuotiot, siinä tuli kaikkia venekuntia paljonkin. Ja se nuotion kahvin tuoksu, kun keittiin kahvit siellä, isä teki rantakalan siellä ja
sateella sitten korkeintaan kun vene käännettiin, sen alla oltiin sateensuojassa. Että ei, oli niin hienoja muistoja.